Okei. Okay. Niin mitähän se oli? Odota nyt hiljaa. Siis moikka, mä luulen sun näkyy. Ei sinne tarvi sano mitään. Pari. Kun me sanotaan sen jälkeen sitten vasta meille. Eli siis moikka, mä luulen sen näkyy ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään täällä on kaksi ihmistä mukana. Mä Enni. Ja mä Viana. Ja tossa on niitten TikTokit. Eli siis täällä me tehdään semmonen haaste. Sitten kysyy toisilta kysymyksiä ja sit jos ne vastaa väärin, niin sit ne saa vettä naamalle. Aloitetaan ja Lenni on siis ekana. Missä kuussa mun iskä on syntynyt? Mistä mä tuun? En mä... sano. Odota. Emil, auta. Missä ei, ei se saa. Ei, niin. N. Älä odota. Sulla on 5 sekkaa. Kesäkuussa. No en mäkään tiedä, missä kuussa sun iskä on syntynyt. Get down on it, to get right there, you can't sit down on it, like a lollipop. Minkä ikäisen... Ei, en mä tiedä itsekään. Minkä ikäisenä Noel aloitti jalkapallon? Ei kun jääkiekko siis anteeksi. Minkä ikäinen sä oot? 7. 8. Ei, sä saat yhden vastauksen. Mikä on sun vastaus? 7. No se on 5. Mä girl! Mä tarviin pyykeeni tohon kuvaan! Noel, älä! Oikeesti, ei tää kivaa, Lenni! Oikeesti, mä haisin pyykeen. Sillä ei saa happea! Mä sinä. Normaalisti videolla on iso happea. Joo, mä lähtisin siis hakemaan pyyhettä. Appari! Muista. Eli siis mä oon ihan märkän. Joo, mä laitais takasin. Mä oon siis tosiaan seuraava. Okei, okay, sieltä nostaa. Oh my god. No niin! Enkä monta kuukautta mä oon harrastanut ratsastusta? 6. Väärin! Varmaan. Okei, kerrotaan nyt ne Paula. Se oli 9. Sä oot käynyt pienessä ratsastamassa. Niin, mut siis nyt niinku... En nyt ole tulee kuolla! No niin, sitten seuraava. No niin, minkä ikäinen mun äiti on? Mun äiti on k***. Väärin. Eikö, jos mun äiti on k***. Niin. Niin. Jos mun äiti on k***. Eikö se oo k***? Täytyy vastata. No niin, sit me wow. Niin sä saat nyt kysyä ekaksi. Ei kun sä oot. Okei. Mikä Hipun oikea nimi on? Sano vaan joku. Hippu. Väärin. Se on Arvola. Eikä tuossa sun tiedä. Sitten. Niin. No eikö mistä mä voin tietää, mikä ikäinen sun iskä on? Mikä on oikein nimi? Oikeesti ei niin, ette voi tämmösiä, mitä mä en koskaan edes kuulu. Mä en mä oon kertonut sulle. Heto. Se on... No mikä Klaar? No mihin mä pääsen taas uudestaan? Mitä? Ai niin joo, voi että mun piti viiä se. Ota mun säpäri. Eikö lyhyen niin mönkkärillä meidän pihaa? Iskä. Se tulee hakemaan aurajuusta Lennille. Älä vie. Juokse, ota mun säpäri siitä. Äkää! Mä oon kyllä lähemmin mä olin juutkin. Minkä sitä mulla yks kysy? Mulla on videon kestävä. Laittakaa ananas kommentteihin, jos olette kattoneet tähän asti. Eli laittakaa... Ananas emoji. Tuossa se on tossa. Ananas emoji. Tossa. Niin laittakaa tossa nurkassa. Tossa. Mä tiedän. Vähän levis. Niin mitä sä sanoit? Niin laittakaa pakko... tohon näin. Sun on pakko mennä auttaa. No aina mun kengäs. Lenni tietää, kun se kattoo editoitetaan, niin laittakaa sitten se emoji. Lenni vaihtaa ihan editoinen, niin kun siinä.
mua. No täällä on oikeesti aika niinku sataan, eli tosi hyvä ajankohta kuvata. Niin, eli mitä mä just äsken sanoin, laittakaa ananas emoji, se on niinku tossa, tuossa, tuossa. Niin jos ootte kattonut tähän asti. Älä! Se oli hyttynen! Se oli hyttynen, Enni! Ei mullakaan. Me ollaan täällä vesiateessa sitten. Täällä siis sataa. Joo. Oikeesti. Täällä oikeesti alku sataa, me ei pitää mennä sisälle. Ei, kuvataan tää kerslappu. Kyllä, mut missä Milana on? Se meni syömään. Ei mennyt. Milana! Se meni sisälle. Se meni auttaa niinku tittelä. Se ei nälkä. Ei. Onko sulla? Ei. Meillä on se kebableikä. No niin, nyt siihen istu. Tää näyttää pelottavalta tää vesi. Mitä jos mä juon sen kokonaan, kun mä oon siellä venällä? Mitkä on Sansan kaksi lempinimeä? Mä tiiä. Oota, älä pian tuo ahdistavaa. Vastuu silmiin. No niin, sanotaan. Söpöliini. Akke. No niin. Sitten. Ne on Santtu. Missä kylässä? Santtu Loora. Ja Santtu. Santtu Loora ja Santtu. Ja hyvä ikäs on Santsi, mutta ei mennä oikea Santtu. Mikä on meidän tallin Bertan oikea nimi? Beli Dougan Berni. Milloin meidän koira kuoli? Se oli aika lähellä. Valdikan Berni. Eikö se ole Beli Dougan? Pitää kauan, kun se siihen niin, mä sanoin Beli Dougan! Se on Valdikan Berni. Eikä kuin Beli Dougan. Mä sanoin Beli Dougan Berni. Se on Valdikan Berni. Ei hiuksia oikeesti, kun toista laittaa naaman sinne, niin sä hiukset. Niin! Eli siis... Missä kuussa mun Enni täyttää? Milana sanoi eka. Ja siis tossa on näitten pikkuveljet tekee samaa aikaa. Samaa haastetta. Monentenako päivänä mun päivänä ja missä kuussa mun olisi tänne syntyä oikeesti? No et sä oo kertonut mulle toista. Oon kertonut. Sä missä kuussa mun isosisko syntyi? En tiiä. Eikö sinulle vastata joku? Sä tunnit sen päivänä. Siis mä olisin nyt 24. päivä. Jos, kun mä saan hevosen, niin jos se ei ole vuonna hevonen, niin minkä rotunen se on? Siihen lähelle, että sun kaula melkein on. Onko sä sanonut tän? Oon sanonut. Se ois toi lämmin. Minä vuonna? Ei. Se ois suokki. No en mä suomen hevonen. Sä oot vaan sanonut, että sä et ole. Mä oon muuttanut. Milana. Milana, sua näkyy pikkana. Ei, se oli 19. 24. Sun tää oikeesti leikkaa pois. Mikä meidän tallin nimi on? Mikä Milanan tallin nimi on? Ei. Ei saa kertoa. Mikä se oli? Aika lähellä oikeesti. Minkä ikäinen mä oon ollut, kun mä oon saanut mun ensimmäisen kipsin? This is hot. Kato Milanan nenä, se on tonne terävä. Ei oo. Talo synty. 4-vuotiaana. Mä en siis sanoa 4-vuotiaana. Anna se pyyhe. Joku. Se on no niin, tupais! No mä tarviin sen. Missä se on se pyyhe? Ja sitten Enni Pelle! Ei oo, kun sun vuoro. Ei ku totta joo. Tässä taas. Minä vuonna musiikkailu vaihtui TikTokiksi. 2016. Noni! Alli! Eli siis mä nyt vähän etin, että mitä se nyt oikeasti on. Niin musiikkailu vaihtui 2018 TikTokiksi. Se on 2018, onko? Vai 2017? Milana? Ei varmaan ole 2018. Bokserit. Niin. Tai ei varmaan ole 2018.
2018. Kyllä. On kyllä. Se. Ai, 2017. Kiekkokoulussa. Niin, nyt mun vuoro. On sun vuoro. Kysy multa kysymys. Mä mietin. Minkä ikäinen Emil on? Montako vuotta? 8. Milloin mä sain mun maailman? Ei, onne! Ei oo. Onne! Ei oo. Mitä? Mitä? Minkä ikäinen sä Emil oot? 9. Emil nyt 8-vuotiaana kolmoselle voi mennä. No ei, säkin menit 8-vuotiaana. Mui suunta toi oli neljä justissa. No meni sä 8-vuotiaana. Kolmoselle 8-vuotiaana. Eikä sano, mikä ikäinen sulla on? 2-vuotiaana kakkoselle. Kaksi. Ootteko te varmaan, että te oikeesti menette ette halu syö? No, te voitte tehdä ruokaa siellä. No niin. Mutta meidän pitää kohta lopettaa tää videoksi. 17. Minä vuonna flossaus drentas. Drentas. 2007. Mä se kirjain. Milloin? 2016. 2018. Se oli 2017. Ei ollut kukaan sellainen. Niin kommatkaa alas mikä se on, koska me ei tiedä. Joo, mä nyt etin totakin ja mä taisin sanoa vähän Enille väärin. No mut aina sitä saa rankasta. Älä! Head to the bowl! Joku roikat juukaa! Se oli vahinko, miten se on mennyt? No niin, mistä miten mun äiti on tutustunut? Mammakaan. Mennäänkö nyt syödään? Ei. Eikö joo, sit me voin tulla takaisin. No mikä? Se on, ne tutustu siitä, että ne asuu samassa kerrostalossa. Mä oon vielä mun kerta, sitten me lopetetaan. Oikeesti mä oon Anna. Jaksa. Mä oon ihan liki. Anna! Vittu. Vielä mun kerta, koska... Hei, tuu kamerakaan. Sit se on reilu. Joo, mutta tää on ihan ärsyttävää, kun teidän pitii tunkea tää mun teepaitakin sinne. Ei sillä ole väliä. Ihan mä Lenni leikkaa sen pois. En kyllä leikkaa. Wow! Kiva, tuolla oli Noelinkin hiukset, niin nyt se on tuolla, johon Milana pitäisi tuoda sen naama. Miten Milana on pierras? Mut tiesitkö sä, että Milana tulee semmosii mummon pierras, semmosii... Oikeesti Lenni, et se voi oikeesti Lenni. No niin. Hyi, kato, mitä sä vaahtoa. Mikä on mun äitin horoskooppi? Jousimies. Kauris. Mikä se on? Se oli kalat. No mihin näistä on? Minkä ikäinen mun mummo on? 60. Väärin. Minkä ikäinen? Se on... Se toinen on... Lopeta. Lenni, anna se lopeta. Lopeta. En mä tiedä! Siinä. Älä nyt paukuta mun! Siellä se on! Joo, mutta kiitti kun katsoi tämmönen. Siis, hei, girl! Eli siis kiitti tämän videon, muista tykätä tästä videosta ja tilaa kanava ja nähdään seuraavassa videossa. Adios, ma amigos! Ja hei, jos haluatte mua ja Milanaa nähdä vielä Lennin kanavalla, niin kommatkaa alas tai tykätkää videosta, jos haluatte, että mä en Milana olen mukana. Mutta moikka, mä olen kuitsa. Eli siis adios, ma amigos. Claps.